Eli nyt naputellaan tämä pohja tähän linnunpönttöön. No niin, nyt on linnunpönttö siinä vaiheessa, että siinä on sivuseinä, pohja ja etuseinä. Ja sitten olisi tarkoitus vielä laittaa sinne takaseinä. Nyt meillä on tässä tämä takaseinän laitto. Ja pieni kauneusvirhe ehkä tässä tuli, olisi voinut lauta olla vähän pitempi, mutta se ei välttämättä haittaa. Ilmastoipahan pönttö vähän paremmin sitten. No ja sitten laitat ne kohdalleen täältä. Ja sitten ei kun taas naulaa. Sitten siellä lapsen kaatteet linnunpönttöön, niin tälleen voi jättää tehdä tavallaan sen aloituksen sille lapselle, niin sen on helpompi sitten naputtaa ne naulat. Loppuu itse kiinni, kun ne on siellä tiukasti jo kiinni. Sitten alkaa linnunpönttö olemaan siinä vaiheessa, että olisi aika laittaa sinne katto. Sitten naputellaan sekin. Siinä katossa on olla ihan hyvä olla tämmönen pieni lippa, niin ne on vähän aurinkosuojaa sitten sinne. Eikä sade, eikä